Ja noin, matka on alkanut. Tervetuloa siis seuraamaan, kun testailen vähän omia rajojani ja koitan juosta 7 minuutin kilometrivauhtia niin kauan kuin jaksan. Katsotaan kuin käy. Säännöt on helpot. En saa pysäyttää kelloa, joka mun nopeutta mittaa. Ja semmonen noin 7 minuuttia kilometrissä. Eli joku semmonen 6:45–7:15 on ihan tarpeeksi tarkka mulle. Jos sua kiinnostaa vaan lopputulos, niin voit skipata videon loppuun. Mutta mä ajattelin, että mä voisin tässä alussa ainakin, kun vielä jaksaa, vähän höpöttää, että minkälaiset tavoitteet on ja mikä mun tausta ylipäätään on juoksijana. Mun minimitavoite tänään on 3 tuntia. Se olisi pisin lenkki, mitä mä oon ikinä juossut. Ja jos mä jaksaisin 30 kilsaa, eli 3,5 tuntia, niin sit mä olisin tosi tyytyväinen. Tosiaan puolimaratoni 21,1 kilsaa suunnilleen. Pisimmät lenkit, mitä mä oon ikinä juossut, niin tavallaan uuden äärellä tänään. Ei voi pidemmäksi aikaa pysähtyä, vaikka oli aika hauska toukka. Mut joo, mähän en oo tosiaan mikään juoksija varsinaisesti koskaan ollut. Pelasin semmoista 16 vuotta jääkiekkoa. Mut siitäkin on nyt 10 vuotta, kun mä sen lopetin. Mut silloin lätkätreeneissä, alkulämmittelyksi, loppuverryttelyksi, kesätreeneissä sun muuta tuli juostua välillä paljonkin. Ja mulle on jäänyt mieleen yksi puolen tunnin juoksutesti. Olikohan mä 16 tai 17. Niin mä juoksin puolessa tunnissa 7,2 kilsaa. Niin se on ehkä ihan semmosia parhaita juoksusuorituksia, mitä on tehnyt. Eli on ihan niinku silleen hyvässä juoksukunnassa ollut kyllä. Tää riippuu aina ihan mihin vertaa, jos vertaa johonkin kestävyysurheilijoihin, niin eihän se ole juuri mitään. Mut mulle se oli hyvä. Sitten kun mä lopetin säännöllisen lätkän pelaamisen, niin mä aloinkin opiskelemaan Vierumäellä liikunnanohjaaja AMK-tutkintoa. Ja siellä mitä mä sen muutaman vuoden asustelinkin, niin tuli kyllä liikuttua tosi paljon. Ei ehkä niinkään juostua, mutta kuitenkin kaikkea semmoista, mikä kuitenkin vähintäänkin ylläpitää myös juoksukuntoa. Mut sit siinä menikin muutama vuosi, että tuli liikuttua ehkä vähän vähemmän. Varsinkin juostuu tosi vähän. Tai ehkä välillä saattoi olla yhtäkkiä muutama viikko, että juoksinkin joka viikko. Mut sit saattoi mennä muutama kuukausi, että juossutkaan yhtään. Ja sitten 2-3 alkuvuodesta. Onpas muuten vaikea puhua, jos joku tulee vastaan. Tai siis kuvata ja puhua. Mut niin, 2023 helmikuussa mä kuulin, että olisi mahdollisuus töitten kautta mennä juokseen Helsinki City Running Daylle puolimaratoni. Siitähän mä innostuin. Kävin sitten tekemään yhden testilenkin, muistan, juoksin kunnon lumisohjus jonkun 7 kilsaa ja olin aivan loppu. Mietin, että miten ihmeessä mä jostain puolimaratonista selviin. Mut selvisin hyvinkin. Treenasin kevään ja taisi olla just vähän yli 2 tuntia mun aika silloin ekassa puolimaratonissa. Sitten seuraavana keväänä 2.4 tein puolikkaalla toistaiseksi mun ennätyksen 1.58 ja vähän yli. Sitten 2.5 sama juttu, tai siis ei ennätys, mutta ihan just alle 2 tuntia taisi olla se aika. Mut nyt sitten tänä vuonna 2.6 niin ei tullutkaan käytyä siellä. Ja tossa alkuvuodesta tai ekat puoli vuotta niin tuli oikeastaan juostua tosi vähän. Oli muutama kuukausi sitten käynyt varmaan yhdelläkään lenkillä. Mut sit tossa pari kuukautta sitten mä vähän innostuin taas ja aloinkin juoksea tosi säännöllisesti. Ei 5 kilsaa muuten täynnä. Aika tasaisia kilometriaikoja. 1 kilsa meni vähän kovempaa, kun oli pakko ohittaa yhdet, jotka meni melkein samaa vauhtia. Se ihan kiusallista. Mut niin, nyt mä oon pari kuukautta juossut sellaiset 1-3 kertaa viikossa. Ja on kyllä nopeasti taas tullut kehitystä. Eli mitä mä tässä nyt koitan pohjustaa, niin on se, että mä en todellakaan ole mikään aloittelija, joka nyt yhtäkkiä yrittää juosta 3 tuntia. Mutta mä en todellakaan myöskään mikään pro-juoksija tai varsinkaan mikään
ultrajuoksija, sillä olisi ihan perus tämmöset testit, haasteet. Mikä tää nyt onkaan? Pitkä lenkki. Peruspitkis, joo. Mut miksi mä nyt yhtäkkiä tämmöstä oma keksimää haastetta on täällä tekemässä? Niin ehkä isoin syy on se. Mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö ensi vuonna juosta ensimmäinen ihan täyspitkä maratoni. Tai joka tapauksessa, jos nyt alkaa juoksea säännöllisemmin, niin mä haluan vähän niinku testata nyt, että mikä on tän hetken kunto, ikuistaa se tälle videolle, niin voisit tulevaisuudessa palata katsomaan ja miettiä joko, että huhu, olinpas hyvässä kunnossa tai huhu, onpas paremmassa kunnossa nytte. Toivottavasti joskus niin päin, mutta en tiedä. 7 kilsa tuli just täyteen. Vauhti on keskiarvollisesti lähes täydellinen. Vissiin 6 sekuntia yli. Syke on ollut vähän korkeampi kuin mä ajattelin. Mut yksi syy voi olla, että mua vähän jännittää tää videon kuvaaminen. Toinen, mulla on ekaa kertaa tämmönen juoksuliivi edes päällä. Ja tässä on kuitenkin litra juomista ja muita herkkuja mukana kannettavana. 3, isoin syy, mun käsi väsyy tässä kuvatessa. Äsken mulla oli joku 4. mielessä. Niin, 4. Kun mä keskityn tähän videoon, niin mä vähän unohdan keskittyä mun juoksuasentoon ja se ei ole ehkä ollut ihan täydellinen, ihan kuin se muutenkaan olisi. Mut nyt mä keskityn hetken vaan juoksemiseen ja palataan. No niin, eka 10 takana. Jos tavoitevauhti oli, että menisi tunti 10, niin meni tunti 10 ja 4 sekuntia, että aika hyvä. Tuntemukset ei ole ihan niin kevyttä kuin toivoisin, että tässä kohtaa olisi ollut. Jalois vähän jo tuntuu. Se mulla on kyllä aina, että pitkin lenkeillä niin jalat vaan väsyy. Se on niinku se iso syy. Onko tosi taas hieno lause. Mä juoksin, niin mun jalat väsyy oikeesti. Huhu. Mut mun syke on tosiaan nytkin yli 170. Vaikka mä ajattelin, että se pysyisi alle 160 tässä vauhdissa. Ja mitä se nyt tarkoittaa, jos onkin yli peruskestävyyssykkeiden? Muodostuuko mun jalkoihin nyt laktaattia enemmän kuin mä pystyn poistamaan? Onnistuuko hiilari- ja nestetankkaus? Suuria kysymyksiä. Mä en niinku hirveästi tiedä tämmöisestä pitkän matkan juoksusta, mutta mä ymmärrän tosi hyvin, että miten paljon mä en ymmärrä. Se on ihan hyvä, koska monet ei todellakaan ymmärrä, että miten paljon ne ei ymmärrä. Siinä teille Jumppari Jarin päivän mietelause. Vielä tästä tavoitteesta. Jos mä tosiaan sanon, että mä juoksin tätä vauhtia niin kauan kuin mä pystyn, niin silloinhan semmonen 100% suoritus tarkoittaa, että mä juoksen niin kauan, että mun tyyliin jalat ei enää kanna. Niin se ei kuitenkaan ihan ole mun tavoite. Mä haluan kuitenkin pysyä edes jotenkuten toimintakykyisenä ja pystyy liikkumaan omin jaloin tänään ja huomenna. Mut mä oon mielestäni kyllä ihan hyvä testailemaan omia rajojani, niin en mä niinku helposti tänään luovuta. Ehkä semmonen 90-95% maksimista voisi olla hyvä. Katsotaan kuin käy. Kohta mä oon tuolla sillalla. 13 kilsaa, 6.47. Mitä mieltä, että mä ensin selitän pitkästi, että mä en oo mikään kestävyysurheilija. Ja sit mä oon tosi yllättynyt, kun 13 kilometrin jälkeen mun jalat on tosi väsyneet. Miten se voi niin olla? Toisaalta mun sykekin on 178. Kun mä ajattelin, että se olisi 158. Ehkä tää olisi kovempi haaste monille, jos tää videon nimi olisikin, että yritän juosta 170 sykkeillä 3 tuntia. Ja mulla on siis kyllä ihan kunnollinen luotettava sykemittari, että sitä ei tarvii epäillä. Ja kyllä mulla normaalistikin sykkeet on aika korkeat. Tai ehkä jos vertais moneen muuhun. Mut mun maksimisykekin on kyllä 200 tai ehkä ylikin. Niin ei silleen keskisykkeitä kannata kauheasti muiden kanssa vertailla. Mut kyllä tää 181 ei ole ehkä kauhean kestävä, jos 30 kilsaa olisi tavoitteena. Ja näin hitaasti vielä.
Tsemppiä mulle. Soittaa rumpuja tuolla takana. Näkyyköhän tähän mitään? Kallastaman tornit lähestyy. Ihan just 2 tuntia täynnä. Ei oo helppoa, ei oo helppoa. Vielä jaksaa. Oletko käynyt koskaan Korkeasaaressa? Kommentoi videon alle. Joo, Korkeasaari on kiva paikka. Tai ei, en ole, mutta haluaisin käydä. 18 kilsaa. 2 tuntia 6 minuuttia. Mennyt. Tuolla edessä toi silta. Siinä on aika pitkä ylämäki. Katsotaan. Paljon mä jaksan enää sen jälkeen, mutta yritetään. Aika pitkä matka on, jos kuvittelin, että 30 kilsaa olisi mahdollinen. Mut en mä vielä ole luovuttamassa. Syke 184. Mäki on alkanut. Siis mä oon ollut 2 täällä sillalla aikaisemmin. Molemmilla kerroilla tullut ihan sikana. Nyt ei tuule yli yhtään. Ihan pientä tuulenvirettä, mikä on kyllä hyvä, koska on kuuma. On todella kuuma. 19 kilsaa. Hyvä tahti edelleen. 190 syke. Kohta tulee alamäki. Helppoa ja kiva. Helppoa. Tää huijata itteensä, että on helppoa. Olemme päässeet alamäen puolelle. Vielä mennään. 20 kilsaa täynnä. Vauhti on edelleen lähes täydellinen. Kokonaisuudessaan taidaa olla 30 sekkaa edellä. Mut nyt painaa jaloissa. Kyllä mulla ainakin 2 kilsaa on pakko vielä jaksaa, että sit se on niinku pisin lenkki, mitä mä oon koskaan juossut. Mut en tiedä jaksanko sen jälkeen pahemmin. Nyt vielä kun tää pitkä alamäki on ohi ja lisää mäkiä on tulossa. Katsotaan miten käy. Syke on 180. Voisiko joku asiantuntija sanoa, että onko tää ihan ok? Että mun sykkeet on näin korkeat näin kauan. Mutta toisaalta jos mulla on olo ihan siedettävä, niin mikä siinä vissiin? Eteenpäin. 21 kilsaa täynnä. Mikä ytökkä mulla on tossa? Eli semmonen puoli maratoni alkaa ihan just olla täynnä. Aletaan olla myös lähellä tämän päivän maksimiin. Jalat painaa todella paljon. Pitkä oli etureisissä tossa vasemman lonkan sivulla. Niistä tuntui, mutta nyt myös pohkeissa. Ei nyt ihan siltä, että alkaisi kramppaamaan, mutta melkein. Kyllä mä vielä vähän taistelen. Mä oon syönyt 6 semmoista vauhtikarkkia ja 1 energiageelin ja koittanut vähän tätä elektrolyyttiä tässä juoda. Näistä on vaikea arvioida, että paljon on mennyt. Mut joo, taistelu jatkuu. Kiitos joo, nähdään joo. 22 kilsaa täynnä. Aletaan olla loppusuoralla. Ja sit pitäis nähdä, että milloin ne vaihtuu. Tämähän on hauskaa. Pari mutkaa piti tehdä, mutta nyt on vihreä. 23 kilsaa. Nyt kyllä hyytyy. Tää vielä mä oon pystynyt pitää vauhtia, mutta nyt ei pysty. Kuvataan joku hyvä loppu vielä. Sopivasti lopetin tähän
terveysaseman pihaan, että jos tarvii mennä hakemaan hoitoa. Ja noin. 2 tuntia 42 minuuttia 25 sekuntia. Käytännössä ilman yhtään kävelyaskelta. 23 kilsaa 290 metriä. Keskivauhti lähes täydellinen. 6 minuuttia 59 sekuntia. Ja Vielä pystyn kävelemään, mutta tästä kun seuraavan kerran pysähdyn, niin saan nähdä miten pääsen liikkeelle. Kyllä aika lähelle semmoista ihan 100% maksimia kyllä mentiin tästä tänään. Mä oon niin poikki, että mä en meinaa jaksaa selittää tunnelmia. Mut mä oon ihan tyytyväinen, että mä jaksoin pisimmän lenkin, mitä mä oon koskaan juossut. Mä oon vähän pettynyt, että mä en jaksanut edes 3 tuntia. Ja mä oon vähän yllättynyt mun korkeista sykkeistä ja toisaalta taas tosi tyytyväinen, että mä jaksoin niin pitkään, vaikka keskisyke oli yli 170. No niin, nyt on 3 päivää mennyt tästä suorituksesta. Kävin itse asiassa pienen lenkin just äsken ja tuntui yllättävän hyvältä. Yllättävän hyvin on palautunut. Ei ollut mitenkään älyttömän kipeät jalat seuraavina päivinä. Vähän oli kyllä ja oli vähän väsyneempi, mutta muuten ihan ok. Mä oon nyt vähän ehtinyt miettiä tätä suoritusta ja mä oon kyllä edelleen tosi tyytyväinen siitä, että miten tavallaan lähelle semmoista oikeasti maksimisuoritusta mä pääsin. Mutta mulla oli kyllä paljon isommat odotukset itselleni. Tai mä olin käytännössä varma, että mä jaksan sen 3 tuntia. Ja mä oon koettanut miettiä, että miten mun sykkeet oli niin paljon tavallista korkeammat. Ja ehkä isoin syy on sitten se kuitenkin reilu kilo lisäpainoa sen juoksuliivin ja niiden juomien ja muiden takia. Koska mä olin kuitenkin alle 2 viikkoa aikaisemmin juossut 21 kilsaa vähän kovempaa, vähän matalemmilla sykkeillä. Eli sen mukaan ei mitenkään loogista, että nyt kun mä juoksen hiljempaa, niin mun sykkeet on selvästi korkeammat. Mutta oli miten oli. Mun tarkoitushan oli vaan testata päivän kunto, juosta niin kauan 7 minuutin kilometrivauhtia kuin jaksan ja siinähän mä onnistuin erittäin hyvin. Jos oot katsonut tänne asti, niin YouTuben algoritmi ja minä arvostamme todella suuresti, jos jätät tälle videolle tykkäyksen, ehkä tilaat kanavan, saa kommentoida, analysoida vaikka, että miten mun suoritus meni ja miten mä voisin suoriutua paremmin, tai sitten ihan vaan jättää tsempit tuleviin treeneihin. Ja lisää videoita on tulossa. En vielä paljasta tarkemmin, että mitä ja milloin, mutta mulla on suuria suunnitelmia. Kiitos siis kaikille tämän videon katselusta ja ensi kertaan. Moi moi!